Tervetuloa U-studion pariin. Nyt studion kamerat on jälleen kerrätty IFK:n kotihalliin ja käymme täällä tänä iltana läpi eräännäisiäkin asioita Petteri Sihvosen ja muutaman vieraan kanssa, mutta ensin käydään läpi IFK Blues-ottelua. Tässä on hännän huiput vastakkain. No joo, eli kyse on siitä, että kaksi pahnan pohjimmaista kohtaa täällä Helsingissä, mutta mä vähän siteraan Risto Duffaa, että ei näistä asetelmista vielä kannata tehdä liian suuria johtopäätöksiä. Duffa sanoi hyvin, että sitten kun kaikki joukkueet ovat kohdanneet kaksi kertaa toisensa, niin sitten kannattaa alkaa tuijottaa vasta sitä sarjataulukkoa. Mutta että kyllähän siellä tiettyjä oireita on olemassa koskien niin IFK:ta kuin Bluesia, että käydäänkö niitä vähän ihan nopeasti käydään läpi? Käydään ensin läpi se, että minkä takia peli kanssa on keulassa. Se johto alkaa kuitenkin olla semmoinen, että pitää vähän miettiä, että mikä tässä on. Joo, ja sitten se kiinnittää myös huomiota, että siellä aika ylhäällä on myös Ilvestä ja on Saipaa. Mutta tästä on näyttänyt tulevan semmoinen uusi trendi suomalaiseen jääkiekkoiluun, että tässä keväällä semmoiset joukkueet, jotka periaatteessa on povattu sinne suht alas kevättä kohti, niin aloittavat pirteesti. Mä näen siihen semmoisen ennen muuta semmoisen mentaalisen syyn, että jollekin Ilvekselle ja heidän pelaajilleen, samoin Saipalle, nämä kauden alun pelit ovat jo lähes yhtä tärkeitä kuin playoff-pelit, ja ne pelataan semmoisella kovalla mentaliteetilla. Ja jääkiekko on siitä jännittävä peli, että se, joka lyö 100 likoon, voittaa sen, joka lyö vaan vähän vähemmän, vaikka se toinen olisi taitavampi. Ja tästä tämä kertoo. Ja sitten mä kuitenkin uskon siihen, että pikkuhiljaa nämä asetelmat alkaa tasaantua. Mutta tämä on oikein virkistävää, että siellä on pelikanssia. No, pelikanssi nopeasti kiinni. Hannu Aravirta on kova luokan koutsi. Hän on saanut sinne vapaan, hyvän ilmapiirin. Joukkue pelaa hyvin hyökkäyssuuntaan, hyvin puolustussuuntaan. Ja tavallaan pelikanssilla on ollut mielenkiintoisella tavalla kaikkein lyhin se viivehetki siinä hyökkäämisen ja puolustamisen nivelkohdassa. Ja tämä näen yhtenä syynä. Plus sitten vielä huikea maalivahtipeli siellä taustalla. Plus ripaus onnea ollut matkassa, niin se selittää tällä hetkellä lahtelaisten tämän pienen keulan. Alright, hyökätään tähän IFK Blues-kohtaamiseen. Sä oot paljon kirjoittanut Summasen pelitavasta. Miltä tämä tilanne nyt näyttää? No joo, se, että IFK on tällä hetkellä viimeisenä, niin kyllä mä sen laitan tällä hetkellä, jos mietin koko läpi koko IFK-organisaatio, niin kyllä se menee tietyllä lailla Summasen piikkiin. Enkä mä sano tätä, mä en nimeä Summasta syylliseksi, vaan mä haen sitä syytä siitä, että Raimo Summas oli selvästi kunnianhimoinen tavoite lähestyä tätä kautta, lähestyä suomalaista jääkiekkoilua hieman toisella tekemisellä, mitä muut on täällä tehneet. Ja nyt sitten tietyllä tapaa se on osoittautunut aika karikkoiseksi tieksi. Ja siitä on ollut muun muassa seurauksena, että yhtäkkiä IFK:n kaikki pelaajatkin on näyttänyt huonommalta, mitä ne onkaan. Että sanotaan, että pelitavan tarkoitushan olisi antaa apuja ja tukea pelaajille. Ja nyt tietyllä lailla Summanen on halunnut yhdistää suomalaista traditiota, kiekkokontrollia, sitten hänen omaa vanhaa tilanneajan nopeaa ylöspäin pelaamista. Plus sitten siinä on semmoisia kaistojen yli leikkailuja ja näin. Tämä yhtälö on nyt osoittanut liian haastavaksi, mutta kausi on vasta alussa ja Summanen on yksi parhaita ammattivalmentajamme, niin en mä epäile yhtään, että IFK vielä sieltä lähtee nousuun, mutta on mielenkiintoista näin analytikon näkökulmasta seurata, että mitkä ja millä toimenpiteillä pikkuhiljaa Summanen korjaa laivansa kurssi. No entä sitten Blues, minkälainen ilta tästä on tulossa? No, tästä on tulossa kuitenkin tiukka ilta, että siis paineethan on kuitenkin IFK:n puolella ja Blues on toisaalta ollut pikkusen tässä viime aikoina, jopa viime vuosina ajautumassa takaisin siihen pikkuveljen rooliin. Ja sitä he tietysti haluavat välttää. Mitä Bluesiin tulee, niin Blueshan kyllä heikkeni myös paperilla. Ja Blues on nyt toisaalta saanut ja joutunut turvata aika lailla niihin omiin junioripelaajinsa, mikä on sinänsä virkistävää. Mutta että ensimmäistä kertaa lyhyellä valmentajauralla Jyrki Aho on tiukassa paikassa. Että Jyväskylässä oli helppo mylleröidä siinä niin kuin ikään kuin Duffan jälkipoltoilla ja vahva organisaatio siinä taustalla, mutta nyt on myös Aholla tietyllä lailla näytön paikka. Mitä tämän illan otteluun tulee, niin mä arvelen, että tulee tosi tasainen vääntö. Kun mikä on sen ratkaisee? No kyllä sen voi ratkaista jopa onni. Ja sitten se, että ensimmäinen maali, toinen maali, kumpaan suuntaan se lähtee menemään, koska silloin kun kaksi joukkuetta on ripauksen ahdingossa, niin hyvin pienet ennaltakin arvaamattomat seikat saattaa sitten vaikuttaa siihen, että kumpaan suuntaan se kääntyy. En tohdi edes lähteä povaamaan, että kumpi vie, vaan sen verran uskallan sanoa, että suht tasainen matsi varmaan luvassa. No niin, hyvä. Kiitos Petteri. Tällainen peli-ilta on siis tulossa. Katsotaan, miten IFK-hallilla käy. U-studio kiittää.